Eikös meidän pitäisi mennä uimaan? Pitäisi. Mennään. Täällä on mahtavaa. On tämä huisia. Uhuu! Tämä on huisia. Taisinkin jo sanoa sen, mutta kivaa. Ouch. Teköhän täällä ihan hyvä. No, Zane, mitä mieltä olet? Aika kiva. Missä minä olen? Missä? Täällä. Minä hukun. Kylmää. Rantaan. Kun takaisin. Minä menen rantaan. En usko, että... Ei. Voi, ei. En usko. Voi ei. Aaltoja. Voi ei. Me hukutaan. Ei hukuta, jos mennään äkkiä rantaan. Takaisin kaappiin. Takaisin. Kaikki. Nyt heti. Missä delfiini? Haaksirikkaa. Hei hei.